Kaikki varmaan tietää, että vaikka lätkejoukkueiden pukukopeissa ja muissa hikisissä tiloissa, niin tota, kerrotaan kaiken näköisiä juttuja, jotka, johon sitten laitetaan vähän väriä mukaan. Eli niin sanottuna värikynää. Se on ihan ok, se kuuluu asiaan, mutta mitä sitten, jos on uutisissa värikynää? Niin, nythän selvisi, että tämmöisen 40-vuotisen toimittajan tehnyt Matti Kuusela, niin siellä onkin aikamoisia kalajuttuja ollut joukossa. Että hän on aamulehteen muun muassa kirjoittanut, kirjoittanut asioista, niin sinne on sitten pistetty vähän... Joo, ehkä muutama tosiaan. juttu vedettiin pois, eli vaan 550 juttua. Joo, 551 juttua Ah, 551, okei, sorry, Tämä on nyt ihan ennennäkömyyten tapaus, että mm -hmm. oikeasti vedetään sitten takaisin jo juttuja. Joo, mutta mä sanoisin, että, että se sitten, että miten sitä on kommentoitu, niin se on vielä erikoisempaa, ja silloin päästään yleisradioon. Eli yleisradiossa oliko se nyt sitten, lunttaan ehkä nimen täältä, mutta päätoimittaja Jouko Jokinen mun mielestä oli puolustanut, että kyllä nyt vähän, vähän voi värikynää olla jutussa. Niin mun mielestä ei kyllä voi olla. Joo ja sitten kun se tuommoinen kommentti ei tulekaan Seiskan toimitukselta, niin. vaan tulee Ylen toimitukselta, niin siinä tulee vähän semmoinen, että Ylenkin uutiset alkaa sitten mun mielestä asettua pikkusen niin epäsuotuisaan valoon tai kyseenalaiseen valoon ainakin. Niin tai sanotaan näin, että kuitenkin Yleisradio, sit voidaan, se on ihan eri keskustelu, Yleisradio rahoitus ja bla bla bla, mutta siinä kuitenkin yksi keskeinen argumentti on se, että Yle on keskeinen tiedon välittäjä suomalaisille. Niin nyt mä pointtaan sitä sanaa tiedon välitys, niin tavallaan silloin ei voi olla mun mielestä värikynää, ei se ole silleen, että, että, että tupakointi ehkä vähän tappaa, mutta ehkä ei välttämättä sittenkään, että kokeile vaan. Niin kuin siis, että eihän se niin kuin, mä en et että hän ei varmasti ole näin kirjoittanut, mutta you get the point. Niin ja sitten kun siinä tulee se ongelma, että, että no hän on se pitänyt jostain tarinoita joistakin autoista ja, ja jonkun ihmisen tapaamisesta, mikä ei sitten oikeastaan tapahtunut muuta kuin hänen villeemmissä kuvitelmissa, Mut missä menee se raja? Mistä me ihmiset oikeasti, kun me luetaan jotain juttua, joka ei ole nimenomaan seiskassa, vaan se jossain sanomalehdessä ja sä odotat, että tämä on nyt tosi juttu. Niin missä se menee se raja, että, että mihin sä voit laittaa sitä värikynää ja mihin et? Ja, mm. ja koska se lukija voi luottaa siihen, että tämä nyt totta tai tämä ei ole? Niin, no siis totta kai on ero, että laitat sen jonkin nyanssiin sen, kun, että löytyykö se Hiihtoliiton legendaarinen Hemoheskassi, niin löytyykö se Alatikkurilan Teboililta vai Alatikkurilan ni niin tavallaan se ehkä ei ole oleellista. Mutta on se sille oleellista, että sitten tavallaan, mistä mä tiedän, että jos tämä yksityiskohta on vähän niin vituralle tai sinne päin tai vähän värikynällä, niin kyllä se mun mielestä vähän sitä koko jutun uskottavuuttakin saattaisi vähän nakertaa, ainakin mulla. Niin ja nimenomaan kaikki. Kyllä mulla tulee kaikista jutuista, että mitä mä oon niinku lukenut. Ja sitten kun Ylen johto puolustelee tätä, niin sitten tulee vähän se juttu että, tai olo, että jos siellä johto puolustelee, niin voiko mä sitten niihinkään ihan luottaa, mitä Yle toimittajat tekee, että onko sielläkin lupa laittaa värikynä. Ja ilmeisesti itse asiassa että Johto on lähtenyt tätä puolustamaan, niin se, on aiheuttanut nyt kahtia jakoa se ylässä, koska nyt tietysti toimittajat ei ne halua, että heidän luotettavuutensa tästä kärsii tai heidän työtään aletaan kritisoimaan. Niin kyllä muakin nyt vähän silleen, että jos mä olisin toimittaja. Niin ammattiylpeä jo. Joo, lihti. kyllä, ja haluaisin tehdä tutkivaa työtä ja oikeasti kertoa faktoja. sitten, kun mun pomo alkaisi sanoa, että se itse asiassa onkin ihan ok. Tuolla julkisesti lausumaan, että hei, se vähän kuule kreijonia sinne, niin ei se... Ei ole big deal, mutta niin ja sitten tavallaan ehkä tuommoista, niin mä en nyt tiedä minkälaisia juttuja tämä kyseinen toimittaja on tehnyt, mutta mainitsin tuon niin tutkivat ja tämmöiset tonkivat jutut ja tämmöiset, että et sitä mä kaipaisin tavallaan aika paljon lisää, että sitä, että tavallaan nyt kun maksan, maksan tätä yleveroa, kun ei ole mahdollisuutta mihinkään muuhunkaan, niin tehkää sitten näitä yhteiskuntakriittisiä juttuja ja mutta että et, – jotenkin, niin tajun, että miten joku uuno niin sanoo ääneen tuossa positiossa, että, että, on ok. Mä toistan tätä uudestaan, koska tämä on mun mielestä niin, niin käsittämätön juttu. Ei se voi olla niin, niin kuin, mitä helvettiä. Että ja ja sitten tullaan ehkä siihenkin tavalla tässä ajassa, mikä on, niin kuin, että, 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 on niin jotain yksiä totuuksia ja on, on niin kuin, mikä se on mediapooli, joka mediapooli, niin johon sitten siinä mukana Yle ja Maikkarin suuret mediat Suomessa tavallaan on sitoutunut johonkin tiettyyn yhtenäiseen tiedottamiseen. Eikö se jotenkin näin mennyt? Joo, siis mediapooli, tota, mulla on täällä täällä tota, tästä muutama pointti. Jo, Eli se on jo 2014 perustettu mm. Huoltovarmuuskeskuksen yhteyteen. Ja siihen kuuluu siis kaikki Suomen suurimmat mediatalot, Alma Media, MTV, Sanoma ja Yle. Ja siellä on sitten myös mukana puolustusvoimien ja poliisin edustus. Että kyllä pikkusalkaa tulee sellainen olo, että miten, miten niin kuin yksissä käsissä tämä tiedotus on, sillä mm, muun muassa mm. koitetaan ehkäistä disinformaation levittämistä ja muuta, mutta sitten päästään me muun muassa myös siihen, että mikä sitten on sitä disinformaatiota, että kun tuntuu, että varsinkin korona aikanahan toi mediapooli valjastettiin mm, siihen käyttöön, mm, että hyvin tarkasti valvottiin mm. niitä sisältöjä, mitä mediaan päästettiin. Niin. Paljon oli muunkinlaisia asiantuntijalausuntoja, mutta ei hyvä. vaan kerta kaikkiaan Ni päässyt läpi. Ei, ei tuo, niin, niin on tuossa se ongelma tavalla, että korona on siinä hyvä esimerkki, että se oli kuitenkin semmoinen niin muuttuva, alati muuttuva ja lisää tietoa tuli, Tavallaan koko ajan. Et sen voi tavallaan selittää myös sillä, että, että mentiin niillä tiedon murusilla, mitä oli, mutta tavallaan kuitenkin että on sekin vähän vaarallista tavallaan, että kun se nimenomaan oli luonteeltaan semmoinen, että kukaan ei oikein ihan vielä tiennyt, että mistä on kysymys, niin sitten on se tietynlainen ylilyönti että aletaan sitten paukuttaa jotakin to asiaa totuutena, kun ei vielä itse asiassa oikeasti me ei ihan tiedettykään vielä, että mikä se kaikki totuus oli. Niin ja paukuttaa totuutena ja sitten tosi voimakkaasti leimaa niitä, ketkä koitti jo jotain muuta sanoa tai, tai, kyse, e, siis sun hen ei tarvinnut mitään muuta kuin vähän kyseenalaistaa jotain, niin no, hän olit heti foliohattuja foliohattu ja mitä vaan, et, et mun mielestä Siinä mennään tosi niin kuin vaarallisen yhteiskunnan suuntaan ja suvetaan tappaan niin sitä keskustelukulttuuria. Ei, että se ei saa kyseenalaista enää, vaan on se yksi totuus. Ei se ei, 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 ei ole, mutta ja sit, sitä on ollut. Että että, et, Minua jotenkin aina vähän na naurattaa se, että kun että, että yleistäkin puhutaan silleen, ja tämä on nyt taas hyvä esimerkki että ei se ole totta, kun sanotaan, että yleisradio on niin puolueeton ja uskottava ja tälleen näin. Niin siis varmaan, varmasti se on hyvin paljon sitä ja varmaan voi olla ehkä eniten Suomessa sitä, senkin mä voin ehkä allekirjoittaa, mutta että ja semmoinen ajatus, että Yle olisi ollut kautta historiansa puolue, puolueeton, ei pidä paikkaansa ja tavallaan, jos se ei ole kautta historiansa ollut puolueeton, niin mitä, miten, miten voin olla mukaan varma tänään 2024, että se on tänään, että sieltä tulee pelkkää faktaa, kun ei ole aikaisemminkaan tullut. Niinpä. Ja tämä on mun mielestä, sille, että tämä ei ole mun mielestä yleisradion niin jotakin aseman nakertamista tai jotain, tai jonkun, kansallisen yhtenäisyyden nakertamista, vaan se on ihan kriittistä ajattelua. Että nythän tämä osoittaa sen, että tuolla on ihmisiä, jotka ajattelevat, että se on ihan ok laittaa vähän vähän niin kuin Lapin lisää tuohon. Että siellä kuoli tuhat varo. ihmistä eikä sata ihmistä. Tai niin kuin, että, et mihin se raja vedetään. Niin, nimenomaan. Kymmenen prossaa lisää kuolleita. Tai niin kuin, että jokainen ymmärtää, että, että, ne on aika iso juttuja siis sitten loppujen lopuksi. Niin ja sitten tässä on vielä, kun tämä niin kuin Ylekin tekee juttuja kuitenkin verovaroin, niin siinä on niin kuin erilainen yhteiskunnallinen vastuu se, että sitten joku seiska vaikka tekee jotain lööppejä. Niin. niin siin, ja sitten taas, niin että jos on tämmöisiä kunnianloukkausasioita ja pitää olla tosi tarkka, niin kyllä sitten mun mielestä tämmöisessä, että, että vähän väritellään, niin pitäisi siinäkin olla joku vastuu. Että, mm. että, että sä joudut vastuuseen siitä, jos se ei ole, sä esität vaikka faktana tietoa, joka ei ole totta. Mutta siinä mielessä tämä asia nyt on tota ihan positiivinen, Tämä Matti Kuuselan tapaus. Mm. Että jos se pikkusen herättäisi niin kuin ihmisiä siihen mediakriittisyyteen ja vähän puhkaisi sitä kuplaa, kun nyt niin paljon paukutetaan sitä, että mitään MTVn kolme uutiset sanoo, Ylen uutiset sitä ja tätä. Ja ne on niitä tosiaan ainoita asiantuntijalausuntoja ja ainoita totuuksia. Ja jos sä sit sanot jotain muuta, niin se on heti niin kuin mm. kauhistutaan ja näin. Niin tota, sellaisen, sanoksella sulle siis mitään tämmöinen kuin Proxima Centauru? Öö, joo, siis joo, jo, avaruuteen liittyy, siis onko se planeetta vai tähti vai joku? Joo, siis oli tämmöinen uusi planeetta, kun joo. löydettiin. Ja tota, se on niinku aurinkoa lähinnä oleva tähti joka se, että 4,2 valovuoden päässä, ja sitten se otettiin täällä James Webb-teleskoopilla, joka on kaikkein tar äh, tarkin teleskooppi, että sillä voidaan ottaa niinku tosi kaukaa kuvia. Sitten porukka hehkutti sitä ihan hulluna, että ihan mahtavaa, ja jossain Twitterissä suitsuttiin, että et niin siistiä ja kaikki oli, niin iloisia Asumiskelpoinen planeetta, planeetta <laughs> B siis. Niin, tota, niin sitten tämä Klein, joka sen löysi, mm. niin hän sit myösi myöhemmin, että itse asiassa se oli niinku käytännön pila, että tota, se on lähikuva, Soritsomakkarasta musta taustaa vasten. No niin. Niin mun mielestä oikein, että, että ihmiset on heti niin kuin lähdös juoksemaan ja hurraamaan jotain. Ja sittenhän oli ihan niin tuottuneita, tietysti, että, että mitä sä voit niin kuin kusettaa tällä tavalla. Mutta mun jahin. mielestä oli, se oli ihan nerokas osoitus siitä, että älkää olko niin herkkä usko. Niin, niin, sit sen sitä niin. niin itse voi tutkia ja miettiä hetken. Ja, että tosiaan sillä keisarilla aina, ei aina ole niitä vaatteita. Niin, kyllä, kyllä. Joo, ja siis että ennen, ennen, oli tavallaan helpompaa ja semmoinen konsensus ja yhtenäiskulttuuri ja tämmöinen niin kuin tavallaan oli varmasti, että yleensä piti siitä huolen, mutta tavallaan ei se ole tätä päivää enää, ihmiset hakee niin kuin, tietoa eri paikoista, eikä niin kuin, varmasti on paljon paikkoja, mistä ei kannata hakea sitä niin kuin, tietoa, mutta sitten kyllä mä väitän, että varmaan on myös semmoisia muitakin lähteitä kuin yleisradio mitkä voi olla ihan uskottavia, vaikka ajatellaan jotain ulkomaalaisia TV-kanavia tai uutis, palveluita tai sitten vähemmän tunnettu. Mä tiedän, mutta se, kyllähän se on tässä ajassa on vaikeaa tietää, mikä on totta. Niin ja sitten sekin, että mihin sitä rajoitetaan sitä uutisointia, koska mun mielestä ylellään myös vastuu laajasti esimerkiksi ulkomaan asioita raportoida tänne Suomeen, että mm. ei anneta vaan yhtä tiettyä kuvaa. Niin Sekin on tosi jännä, että no nyt vihdoin alkaa vaikka nämä traktorimielenosoitukset Suomessa, mm. mutta sehän on velonut se se tota, tilanne tuolla Euroopassa, vaikka kuin pitkään, mm. että porukka on mennyt traktoreilla mm. kaduille ja toreille ja sinne omien mm. päättäjiensä luo niin niin, osoittamaan mieltä, että kuinka ahtaalla esimerkiksi oon, maanviljelijät on. Ja Suomessahan se tilanne on oikeasti tosi paha, että onko se niinku, tilapäivässä. Mutta to, kyllä myös ei pelkästään u uutisoinniksi, vaan se on myös ehkä joku kulttuurillinen juttu, että et ei jotenkin täällä ei helposti nousta barikaadeilla, mutta et, mä on, kannatan sitä siis nimenomaan, että et, että, ei niin kuin, että jos kaikki vaan hiljaa ja istuu peukut pylly, pyllyssä tota sohvalla ja niin no tämä nyt meni näin, niin ei eihän mikään muutu. Ei, mutta mä oon sitä mieltä, että tuollaisella uutisoinnilla pystytään myös vaikuttamaan siihen, että lähteekö se porukka sinne toreille, koska sit, jos näytetään, että hei muuallakin tehdään näin, niin kyllä se mm. sitten rohkaisee, kun mm. ihminen on kuitenkin semmoinen laumasielu ja just tämä, mistä aina puhutaan, että mitä muut ajattelee, niin, niin sit, jos me nähdään se, että hei muut ajattelee noin ja nekin tarttuu toimeen, niin kyllä sitten niinku, mäki. Niin, no joo, mä en tiedä tuosta tai ehkä tuo just tuonne esimerkki, on sitten taas sattu ole sellainen, että, että mä oon kyllä nähnyt, niin kuin jotain just champs se lantaa heitetään sinne kaduille, mutta tavallaan, että ehkä mä muistan, mistä mä oon sen nähnyt. Nimenomaan. Mä, mä veikkaan, tietysti. että sä et ole nähnyt no Ylen olla. uutisista tai Maikkarilta, että no, et, niin, et, niin, et kyllähän on. ihmisiä pystytään ohjailemaan myös sillä, että mitä meille uutisoidaan, mm. niin sillä on aika iso vaikutus sitten myös meidän, tai mun mielestä oliko se silloin, että äh, kuoli tämä NATO-hommat ja mm. sanottiin, että kun Suomi haluaa liittyä, sehän oli joku ihan sairaan pieni osuus, siis en nyt muista tarkkaan, mutta tyyliin, kuin tuhat ihmistä vastasti oli liitytä niin, NATOon. Niin, niin. niin, sitten kun sanotaan noin, että, että enemmistö vaikka haluaa liittyä niin. NATOon, niin sitten luodaan se mielikuva. Niin. Että, tai mä väitän että jopa äänestyksissä, että sitten kun on näitä mielipidekalluppeja ja vähän mitataan sitä, että, että kumpi, vaikka presidenttiehdokas on niin. voitolla voit enemmän niin. tai ihmistä aikoista äänestää, niin se vaikuttaa ihmisten siihen mielipiteeseen ja siihen, että, mitä, että okei, no suurin osa äänestä, no en mä halunnut olla mikään junttidille äänestää to, toisin, vaan mä niin kuin. Niin sä haluat voittajaan. Niin. Siis kyllä tietty, tietty, prosentti varmasti äänestäjistä on just sellaisia, sellainen, että haluaa olla niin kuin, identifioitua voittajatiimiin. Ja se on niin kuin, varmasti gallupeiden, niin kuin, että siltä tavalla ne saattaa vähän ohjata mutta totta on tietysti tuo, että tuhannen ihmisen otanta on aika pieni, että onhan niitäkin erilaisia, että jos me tässä Gallupin kahden ihmisen, me voidaan niin päästä sieltä, 100 sata prosenttia suomalaisista on tätä mieltä ja sitten se on Patrik ja Johanna, jotka on sitä mieltä, että, että onhan siltä Valtava merkitys tietysti Lotannalla ja varmasti ohjaa, ohjaa myös ihmisiä. Kyllä, ja sitä. Ei, kyllä mä itse kannatan mieluummin sitä, että kun puhuttiin aikaisemmin sun kanssa siitä, niin kuin, että miten muodostaa, jokaisella meillä on tapa muodostaa mielipiteitä, niin mä oon ehkä enemmän semmoinen, että mä räävin vähän tuolta ja tuolta erilaisia, että mä en ole sataprosenttisesti tätä mieltä enkä tota mieltä, mutta mm. mä haluan vähän eri ihmisten, niin kuin eri ihmisten kantoja, mielipiteitä ja mitä he on tutkinut ja ajattelee siitä asiasta, niin pikkuhiljaa mulle sitten muotoutuu se oma. Mun mielestä se on just sitä kriittistä ajattelukykyä, että sä niin kuin poimit ne jyvät akanoista, mikä, ja jokaiselle tietysti meille sopii niin kuin omat jutut. Joo. Mutta et, Nimenomaan pitää tutkia ja lukea eri asioita, että sä voi ottaa sitä ensimmäistä klikkiotsikkoa siitä ja muodostaa sun mielipidettä sen mukaan ja sit vaan hulluna niin tuijottaa sitä ja huutaa vaan sen perään. Ei, pitää ottaa asioista selvää. Eli siis tässäkin taas palataan <coughs> siihen kriittisen ajattelun tärkeyteen, niin kuin, että ajattele itse. Et niin kuin Jope sanoi, että aattelepa itse. Niin. Niin Jope oli oikeassa. Kyllä, ja sitten jotenkin kun puhuttiin siitä mediapuolista, niin kyllähän se aika rajoittuneen tästä Suomen uutismaailmasta tekee, kun kaikki on yksissä käsissä. Mutta... Pidetään silti herrat herroina ja rengit renkeinä.